Tässä mennään lähemmäs. Kyllä. Mä kuvaan tän koko tilanteen. Ovi auki! Mä vielä tapan. Sun se tappaa se jo. Niin. Ei! Tiedät sun tappaa se jo. Sun se tappaa. Haistakaa jo vittu! Sulle kuvata, sulle tappaa. Sulle tappaa jo, tapa jo. Tapa jo. Se tappaa se. Hakkaa se. Tapa se, tapa. Tapa se. Tapa, ammu päähän. Niin. Ois katana. Äitet katanalla, joo. Se pääsee mun kameralta karkuun. Totta. Paitsis video. Se ei lopu kuule puoleen tuntiin. No niin hyvä, tässä on mun puoli tuntia aikaa. Tässä istutaan niin kauan, että sun opettaja tulee. Okei. Kuvaan sua siihen asti. Oon mä sua näinkin kuvata. Nyt sä voit olla noin koko ajan. En tuu! Joo. Ei tätä kuulu. Se on paparassin kohteena ne. Hei, Vauha. no. Mä kuvaan vieläkin. Mä kuvaan vieläkin sua. Mun sormi on. Ja.